Kevään kasvitoimituksissa saapuu myymälöihimme muutaman päivän aikana rekkakaupalla kasveja, osa puuhäkeissä, osa tilaa säästävästi irtotavarana. Kun trailerit on pakattu tiiviisti lattiasta kattoon, selviämme vähemmällä rekkarallilla. Jo pelkästään tuijia saapuu keväterissä tuhansia. Ruukutamme itse valtaosan isoista paakkutaimista astioihin. Niissä ne kasvattavat lisää juuria ja vain paranevat kesän edetessä syksyä kohden. Osa kasvattaa juuriaan hiekkapedeissä odottaessaan ostajaa. Kierrätämme isot astiat omassa käytössämme. Saat ruukun mukaasi panttia vastaan tai poistamme ruukun jo myymälässä. Olemme toimineet näin koko 2000-luvun. Tänä aikana isojen kasvien kysyntä on koko ajan kasvanut, joten mittava määrä muovimateriaalia on säästynyt. Parhaimmillaan kierrätysruukut palvelevat vuosien ajan jopa 10 vuotta. Niiden materiaali on joustavaa ja sitkeää. Siksi ruukut kestävät käytössäkin pitkään. Miksi sitten teemme näin paljon käsityötä isojen havukasvien eteen? Koska näin saat puutarhaasi peltomaassa varttuneen, vankan ja tuuhean kasvin. Pellossa ne muodostavat runsaan, latvuksen kokoon nähden riittävän suuren juuriston, josta muotoillaan taimistolla tiivis juuripaakku. Kun ruukutamme ne, uusien juurien kehitys alkaa heti, eikä vasta sitten, kun istutat kasvin puutarhaasi. Meillä kasvaessaan taimet jatkavat kehitystään ja saavat kastelua ja lannoitusta juuri sopivasti ollakseen vahvoja, kun istutat ne puutarhaasi. Riippumatta siitä, istutatko keväällä, kesällä tai syksyllä. Lisätietoja saat henkilökunnalta ja osoitteesta muhevainen.fi.